Taitamaton sinäkin oot, jos tahdot niin. Wings, unelmoida jos sä voit, se sulle voimaa tuo. Kaikki vastukset näin voimme voittaa. Wings, kun hymyillään sen näin, maailman valaisee. Ja unelmistas vain saat voimaa. Voittamaton sinäkin oot, jos tahdot niin. Lumous säteen mennyt taivaalla loistaa. Seikkailu alkaa taas. Lennän halki ajan ja avaruuden. Kuljen lailla tuulen, halki seikkailun uuden. Tule myös siivet saat näin. Wings, unelmoida jos sä voit. Se sulle voimaa tuo. Kaikki vastukset näin voimme voittaa. Wings, kun hymyillään sen näin. Maailman valaisee ja unelmistas vain saat voi. Wings-klubia ei enää ole. Teknan katoamisen jälkeen Wingsit päättivät kostaa ystävänsä puolesta. Yhdessä he hyökkäsivät pilvitorniin ja onnistuivat pelastamaan rehtori Griffinin, mutta Valtor kukisti Bloomin. Lohikäärmeiden saari. En saa unta. En minäkään. Ajattelen vain Bloomia koko ajan. Onpa mukava, että olette hereillä. Ettekä tekään saa unta. Jos Bloom ei palaa pian Pyrosilta, minä kyllä. Älä ajattele sitä. On ajateltava positiivisesti. Helpommin sanottu kuin tehty. Hän on yksin sillä pelottavalla saarella. Se on täynnä lohikäärmeitä. Bloom oli rohkea, kun uskalsi lähteä sinne. Toivottavasti hän palaa vahvempana, jotta voimme sitten kukistaa Valtorin. Sinnittele, Bloom. Kaikki järjestyy kyllä. Keksi, miten löydämme Teknan! Timi! Katsokaapa tätä! Päivitin satelliittipaikanninta tunnesensorilla!
Saladin kävi juuri täällä. Hän halusi tietää, miten voit. Hän on huolissaan sinusta. Kerroimme, että olet kunnossa, mutta suoraan sanoen emme ole varmoja. Olen minä kunnossa. Tiedän, etten ole käyttäytynyt loogisesti, mutta olen niin varma siitä, että Tekna on yhä hengissä ja että hän yrittää ottaa meihin yhteyttä. Minun tarvitsee vain saada tämä sensori tunnistamaan Teknan henkiolemus, niin sitten löydän hänet. Mutta tarvitsen apua. Olen pahoillani, mutta minun on opiskeltava tai reputan. Ja mulla on jälkiistuntoa. Rikoin ulkona liikkumiskieltoa eilen. Pahoittelen. Minä autan. Miksen voi vaihtaa muotoa? Mitä väliä sillä on? Jos en voi vaihtaa muotoa, en pääse ensiöulottuvuuteen ja tarvitsen heidän voimiaan Magixin valloittamisessa. Voisin auttaa sinua. Olen etsinyt ratkaisua koko päivän, mutta en pysty keskittymään tarpeeksi intensiivisesti. Minua häiritään koko ajan. Sä oot vain väsynyt. On niin raskasta pyrkiä kaikkien aikojen velhoksi. Miksi et yrittäis vallottaa toista maailmaa? Se rentouttaisi. Tuohon oli loistava ajatus. Ymmärrä tarpeeni, Daasi. Kukaan ei ymmärrä sinua minua paremmin. Näet sä ton planeetan? Tuonne sun on mentävä. Voit viedä heidän taikansa, rentoutua ja palata täydessä iskussa. Totta. Rentoutumisen planeetta. Lähden sinne heti. Oikeasti. Miksi hän kuunteli sinua? Hei, sä kuulit mitä hän sanoi. Ymmärrän hänen tarpeitaan. Te olette säälittäviä. Te suorastaan kerjäätte hänen huomionsa muruja. Tosi säälittävää. Kuka se siinä puhuu? Herätkää jo! Olen jo päässyt hänen ylitseen. Uskokaa suosiolla. Missä olen? Olen eksynyt. Bloom, muista mistä tulet. Niin tiedät, minne menet. Tulin tänne voimistumaan, mutta en tiedä miten. Katso sisimpääsi, löydä lohikäärme. Lohikäärme? Oma lohikäärmeesi. Odota, mistä etsin? Kuka sinä olet? Olen Buddy. Hei Buddy, hauska tavata. Mitä sinä teet Pairoksella? No, minä olen Keiju ja tulin tänne tullakseni vahvemmaksi. Miten aiot tehdä se? En tiedä vielä. Lähetin tämän Teknan kuvan, jotta Paikannin tietää, miltä hän näyttää. Nyt meidän on opetettava sille, kuka hän on. Tee se. Teknan AO on 150. Hän on hyvä matematiikassa, hän on myös taikateknillisyysyhteisön kunniajäsen. Se ei auttanut. Muuten Teknan kuva olisi lähettänyt impulsseja. Kuule, Timi, sinä olet ainoa, joka voi saada tuon härvelin toimimaan. Mutta sinun pitää kuvata hänen luonnettaan. Laita tunnetta peliin. Olet oikeassa. Kokeillaan. Tekna on ystäväni. Hän on mukava tyttö ja ihana henkilö. Luulenpa, että sinun pitäisi pistää vieläkin enemmän tunnetta peliin, Timi. Tiedäthän syvimmät tunteesi. Miten minä muka niin teen? Mitäpä jos soitetaan eräille, jotka tietävät näistä jutuista? Missä sinä asut, Buddy? Sulaneessa laaksossa. Missä se on? Se on tulivuoren huipulla. Mikä nyt on hätänä? Ajauduin eroon vanhemmistani ja haluaisin jo niin palata kotiin, mutta en uskalla palata yksin. Hei, älä itke. Lähde mukaasi. Oikeasti. Voi kiitos, kiitos, kiitos. Feng Shunu. Onpa ihana laulu.
Tuolla se on. Heidän taikansa lähde. Ha. Jos apina kaatuu lähteeseen, kuuluuko sitä ääni? Ha. Mitä jos ottaisimme selvää? Ha. Tytöt, voisittekohan auttaa Timiä ottamaan yhteyttä tunteisiinsa? Voisitteko kertoa miksi? Aivan ensimmäiseksi minun on saatava tämä kone ymmärtämään Teknan sisin. Se onnistuu vain, jos pystyn ilmaisemaan syvimmät tunteeni häntä kohtaan. Uskotko, että voimme löytää hänet? Että hän on vielä elossa? Olen varma siitä, että hän on, mutta tarvitsen apuanne. Johan. Selvä, jätän teidät rauhaan. Timi, miltä sinusta tuntuu hänen lähellään? Tosi hyvältä. Hänen kanssaan on hyvä olla. Entä mitä hänestä rakastat? Kaikkea. Se on hyvä alku. Nyt yritä ajatella yksityiskohtia. Sain idean. Sulje silmäsi. Nyt keskity yhteisiin muistoihinne. Hän on suoraan edessäsi. Mitä sinä rakastat hänessä? Rakastan hänen päässä laskemistaitoaan. Se on uskomaton. Rakastan sitä, miten hän rökittää minut videopeleissä. Rakastan, miten hän nauraa vitseilleni, vaikka vitsini ovat ihan surkeita. Oikeastaan rakastan hänessä ihan kaikkea. Hän todella pitää sinusta. Eikä hän ole vain tyttöystäväni, vaan paras ystäväni. Rakastat niin monia asioita hänessä. Totta, olen hulluna häneen. Katsukaa! Sinä teit sen, Timi! Kone toimii! En ymmärrä, miksi en pärjännyt niille liskoille. Lohikäärmeen voi kukistaa vain lohikäärmeenä ja tulella. Miten voit muuttua lohikäärmeksi? Se on helppoa. Tee mitä minä teen. Hyvä on. Ei, et voi vain kävellä. Mutta niinhän sinäkin teet. Sinun on käveltävä lohikäärmeen tavoin. Minäpä näytän. Sinun vuorosi. Kävele niin pelottavasti kuin osaat. Näetkö nuo tuolla? Sinun on näytettävä niille kuka määrää. Olkapäät taakse, leuka pystyyn, ota kunnon ryhti ja näytä niille. Osaan kävellä kuin lohikäärme. Nyt harjoittelemme syömistä. Häh? Älä! Nyt on sinun vuorosi. Ei käy. Haluatko olla lohikäärme? Onko minulla vaihtoehtoa? En voi. Eikö löytyisi kasvisvaihtoehtoa? Hyvä on, tule. Ainoa kasvisvaihtoehto on piikkipuun hedelmä. Ne ovat herkullisia, mutta vaikeita saada. Häh? Eikö toi satu? Eipä juuri. Taidanpa syödäkin sen hyttysen. Myöhäistä, ole lohikäärme, Bloom. No, hyvä on. Kokeillaan. Sain sen. Nyt osaat syödä kuin lohikäärme. Hienoa.
Nyt kun osaat kävellä ja syödä kuin lohikäärme, sinun on karjuttava kuin lohikäärme. Se oli hienoa. Sinun on tunnettava se jossain sisälläsi. Se on kuin huutamista tai itkemistä tai nauramista. Se tulee samasta paikasta. Minäpä kokeilen. Se oli surkeaa. Karjuminen on vaikeaa, se vaatii aikaa. Kokeilen uudelleen. Se meni jo paremmin. Kiitos. Jatketaan harjoittelua. Laskujeni mukaan, kun kone on lähettänyt signaalin satelliittipaikantimeen, meidän pitäisi pystyä löytämään Tekno hetkessä. Tämä on niin monimutkaista. Eikö olisi nopeampaa vain koluta paikkoja? Valmista. Selvä. Mitä oikein odotat, Timi? Minusta meidän pitäisi tehdä tämä yhdessä. Parantaaksemme onnea. Niin. Kaikkien Teknon ystävien pitäisi tehdä tämä yhdessä. Loistava ajatus. YKK! Minä saavutin sisäisen rauhan ja toin tuliaisia. Oh, järkyttävä yök! Hei, muuta meidän takaisin! Näytätte upeilta, tytöt. Noilla väreillä on rauhoittava vaikutus. Ja sinulle. Se on hematiitti. Se suojaa negatiiviselta energialta. Voit käyttää sitä vaikka heitä vastaan. Mitä? Meditoitko sinä? Kun rentouttaa mielen, rentouttaa kehon. Nyt opettelen muodon muutoksen. Hän on liiankin rentoutunut. Se on sinun syytäsi. Pilasit hänet. Pidän hänestä tuollaisena. Muodon muutos. Muodon muutos. Oi, sinäkö sen teit? Hienoa. Mahtavaa. Nyt mikään ei astu tielleni. Tämä se on. Tulivuori, oletko valmis? Jep. Tällä vuorella asuvat saaren hurjimmat lohikäärmeet ja sen tervahautoihin on kadonnut satoja olentoja. Oletko varmasti valmis? Varmasti. No niin, viedäänpä sinut kotiin. Muukalaisten saapuessa. Meidän on oltava hyvin hiljaa. Muista, ole lohikäärme. Hyvä on, tule.
vahingossa? Sinä teit sen! Miksi se vaipui taas uneen? Täällä ei ole enää tunkelijoita. Olet nyt lohikäärme. Olisi pitänyt jo kuulla jotain. Odota nyt vielä hetki. Sanoit, että tässä menisi vain hetki, mutta on kulunut jo tunteja. Meidän pitää palata takaisin tai jäämme arestiin. Lähtekää vain. Minä jään odottamaan. En voi lähteä. Olen pahoillani, ettei se toiminut. Niin, anteeksi. Muistathan meitä, jos tarvitset jotain. Kuule, minä vien sinut kylpylään. Pieni loma tekisi hyvää. Kiitos. Tulkaa, tytöt. Saatan teidät kotiin. Sulaneessa laaksossa. Täällä ei ole mitään. Luulin, että tämä on kotisi. Se onkin. Olen lohikäärmeesi. Ja nyt olen kotona. Löysin lohikäärmeeni. Bloom huomaa, ettei hän ole yksin Pyroksella, ja Timikin havaitsee jotain uskomatonta. Signaalin, joka tulee Omega-ulottuvuudesta. Löysivätkö ystävykset etsimänsä? Jos minksä oot tututen maailmaan, kanssa ystäväinsä unelmasi jaat. Jos minksä oot, et hävitä sä voi, luota sydämees, niin sulle laulu soi. Taivaiden perhosiivet sua kantaa saa, seikkailut uudet sua odottaa. Unelmilla saat lentää, ne toteutuu. Saat uudet maailmat löytää, paljastu salaisuus. Aallon lailla sydämiin saat sä tulla rakkaiden. Jos minksä oot, tähtes loistakoon, valo auringon sun tietäs johtakoon. Kun minksä oot, voiman keijujen siivilläsi tuot, iloa vain suot. Uskomaton on voima taikojen, seikkailun uuteen sut kutsuu jälleen. Minksä